kaikki ja tervetuloa uuden unboxaus-videon pariin. Nämä tuotteet mä oon tosiaankin saanut Ellimodellilta ja tää video on tehty myös yhteistyössä Ellimodellin kanssa. Ja mulla on teille alennuskoodi, eli koodilla RAMBO10, kaikki isolla kirjoitettuna, te saatte 10% alennuksen teidän ostoksista. Ja jos sä et tiedä, mikä Ellimodelli on, niin se on siis tämmönen verkkokauppa, jossa myydään muun muassa sleissejä ja papoja ja paljon kaikkea muuta. Joten nyt ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa sieltä teidän lempparijuttuja, mitä haluaisitte. Tää koodi on voimassa 15.3. asti. Mutta nyt lähdetään katsomaan, mitä tää paketti pitää sisällään. Ja mä tiedän, että siellä on yksi semmonen vanhempi sleisukkeli, mitä mä oon halunnut ihan sairaan pitkään. Semmonen vanhempi ukkeli, mitä mulla ei siis vielä ole. Ja mä vaan haluan päästä siihen käsiksi, koska mä rakastan vanhoja sleisukkeleita. Mä oon tämmönen sotkulaatikko, jossa on jo kaikkea... Menisin sanoa turhaa, mutta ei näistä, ei mikään ole turhaa, vaan ne vaan hyvin tarpeellisia tavaroita askartelua. Mutta sakset. Ja tosiaankin voitte antaa näille kaikille nimiehdotuksia. Koska näillä ei milläkään vielä tietystikään nimiä ole, niin kommentoihin voi laittaa ehdotuksia. Mistä ei aukee? Okei. Vielä ei näy mitään. Alright. Lähdetään katsomaan. 2024 lehtiä. Oh my god, mä niin haluisin joskus sleistraktorin. Mutta nyt mä näytän teille vielä ihan, että mitä... Oh, se ukkeli on tässä heti ekana. Okei, me otetaan sitä ekana, vaan nyt me otetaan tästä hevonen. Ja täällä on siis näitä 2024 uutuus sleissejä, mutta ei niitä vuorohevosia, koska ne mulla on jo. Mä tilasin ne Ellimodellilta alkuvuodesta, koska mä olin sille, että mun on pakko saada nää, kun ne oli ennakkotilattavissa, koska mä tiesin, että ne loppuu niinku heti. Ja niin kuin ne on varmaan nyttenkin loppunut. Tällainen. Tää on Persilon hevos Tamma. Tän näköinen. Ja itse asiassa otanpas tähän viereen jotain muita vanhempia sleissejä, kun tosi monet aina kyselee, että kuinka isoja nämä on verrattuna vanhempiin sleisseihin, niin haetaan tähän se yksi Persilon hevonen, mikä mulla on jo, se vanhempi. Eli tässä on tää Persilon hevos ori vuodelta 2006, eli tää on kohta 20 vuotta vanha sleis, ja tässä on tää uusi. Niin aika samankokoiset, että niinku tosi kiva. Tää on siis Tamma, niin laittakaa tälle nimiehdotuksia. Muuten on kysytty niitä, että onks nää uudet sleissit niinku minkälaatuisia, niin onhan nää vähän niinku tämmösiä pehmeämpiä, kun niinku nää on tämmösiä tosi kovia, mutta tällä ei kyllä niin kuin jalat väänny mitenkään ihmeellisen paljon, että kyllä niin kuin ihan kova on. Mutta on ihan supersulonen. Sulonen Tamma. Tässä välissä itse asiassa koira. Tää on Old English Sheepdog. Englannin lammaskoira. Voi, mikä pieni se... Hei, eikä mulla muuten kynnet mitenkään ällöttävän näköiset. Siis tosi tärkeä juttu, että millaiset mun kynnet on, mutta kun mä en tee niille ikinä mitään, mä en pysty pitämään mitään tekokynsiä, koska mä en pysty kuvaamaan tai tekemään mitään, jos mulla olisi semmoset. Mutta tässä, ja onkohan tää niin kuin narttu vai... Mä en sano ori, mikä se on narttu ja uros. Ootas. Ei tässä kyllä lue, mutta no, laittakaa nimiehdotuksia tälle. Tää on ihan supersöpö. Se näyttää siltä, että se on silleen, missä ne lampaat on? Oikeesti mä sekoilen taas jotain. Okei, seuraavaksi. Tuolla on toi yksi heppa, mä näette pian. Mutta tähän sitä ennen. Tämmönen pikkupaketti, eli täällä on siis koiralle kori. Varmasti voi käyttää myöskin kissalla tai muuta. Siellä on, no avataan se nyt sitten. Täällä on tällainen kori. Oi, siellä on tosi pieniä kuvioita tuolla sisällä. Mitä noi on? Jotain banaaneita. What in the world? Ja sitten täällä on ruokakippoja ja luu. Näitä laitetaan... Mun pitäisi tehdä itse asiassa uusi koirankoppi mun tallialueelle, koska se vanha on vähän
No se on sen näköinen, että se on... Se näyttää siitä, että se on ollut tuolla tallialueella niin kuin 50 vuotta, ja se on vähän homeessa, niin... Pitäis tehdä otetaan tää 2024 friisiläinen, siis mä rakastan Slays-friisiläisiä. Mun mielestä niitä on aika monta, ja mä tykkään niistä kaikista. Siis, kun me oltiin pienempiin mun kaverin Jennan kanssa, niin me leikittiin Slayseillä villiä, eli hevoset oli niinku villihevosia, ja ne osas puhua, niin mun lemppari oli tämä friisiläinen. Ja se oli ori, mutta mä pidin sitä tammana, mä en tiedä miksi, mutta siis mä rakastan Slays-friisiläisiä ihan sikana. Ja tässä on tää 2024 uusi friisiläinen. Tää on ori. Ja tää näyttää siltä, että täällä on vauhti päällä. Niin kun tällä on vauhti päällä tällä hevosella. Mä en tiedä, tuleeko toi harja vähän niin kun satulan eteen. Mä en usko, se ei tuu niin pahasti tänne niin kun selkään. Täältä näyttää toiselta puolelta. Tää nimiehdotuksia tälle orille. Tää joku vauhdikas nimi. Joku semmonen oikein cool vauhdikas nimi. Tälle. Välissä pieni illuusluontainen asia. Eli mulla on meet and greet Tampereen hevosmessuilla 6-7.4. eli about kuukauden päästä. Ja joo, jos haluatte, niin tulkaa moikkaamaan hevosmessuilla. Ja liput saa ostettua hevosmessuille Ticketmasterista. Ja hevosmessut on siis oikeasti vuoden paras heppotapahtuma, niin kuin kannattaa tulla paikalle. Siellä on kaikkia kepparijuttuja ja myyntikojuja ja kaikkea, niin ehdottomasti tulkaa paikan päälle, jos pääsette. Nyt otetaan täältä itse... What? Täällä on lammas! Mikä pikku lammas? Tää on oikein tämmönen pikku murmeli. Black nose. Musta kuona hammas. Lammas. Mutta siis nimiehdotuksia tällekin pikku lampaalle. Okei, tää nimi on murmeli. Mennään siihen ukkeliin, mistä mä oon udelvoidut. Hän on tässä. Mä en ehkä kestä. Siis en kestä. Tää on vuodelta... Miks mä en näe? 2002. Tää on 22 vuotta vanha, mutta on ihan sika hyvässä kunnossa, kattokaa. Siis mä oon halunnut tätä niin paljon, tätä ukkelia. Niin kun she is perfect. Laittakaa nimiehdotuksia tälle. Siis... Hän on ihana. Jatkaan! Ja tää tulee aasi. Miksi aina kun mä sanon aasi, niin mulle tulee mieleen Shrek. Shrekin se hullu aasi. No ei se ole hullu. Se on vähän pöllästi. Mutta tähän ei nyt siis näytä siltä, kun se Shrekin aasi on harmaa. Mutta tässä on aasi. Laittakaa täällä nimiehdotuksia. Siis mä en kestä kuinka sopia aasit on. Mä laisin oikeesti niin paljon... Okei, sit kun mä muutan joskus omilleni. Ja mulle tulee sitten... Tai mä oon päättänyt, että sit kun mä muutan omilleni, niin mulla pitää olla siellä erikseen joku huone Slayseille, että niillä on oikeasti paljon tilaa, niin mä teen kunnon maatilan sinne, että sinne tulee kaikki aasit ja kaikki maapallon dinosauruksia ehkä. Jatketaan. Täällä on vauvalammas, eli karitsa. Aukea. Oh, how cute! Siis, onko teille tullut TikTokissa vastaan semmosia karitsavideoita, missä ne karitsat syö niistä tuttipulloista? Ne on niin söp! Eikö, onks ne? Ne taitaa olla itse asiassa kilejä. Siis mä sekoilen oikeesti kilit ja karitsat on niin sika söpöjä, että mä haisin semmosia 10 tänne mun huoneeseen omakseni. Mutta siis tällainen. Ja hänellä on pieni sydän tossa. How cute! Niis karit... Ne on niin söpöjä, kun nää menee silleen... Otetaanpas täällä itse asiassa joku hevonen taas. Siis tää on ihan sika ihana heppa. Elikäs tällainen. Mulla siis on tästä se erivärinen ja sitten se musta. Ja sitten viime videossa tehtiin tämä tästä hevosesta. Tämä tulihevonen. Niin nytten on
sitten tää Special Edition. Kun Sleisissä on näitä jotain Special Edition -värityksiä, niin tää on yksi tämmönen exclusive hevonen. Tää on ihan sairaan upea karva. Nimiehdotuksia tälle orille, siis niin kun hän on majesteettinen. Täällä on tää yksi heppa, mikä on aivan... Ei, täällä on tämmösiä, ei oteta potata heppaa vielä, täällä on muuta. Eli täältä löytyy kissa, siis ihana kisu. Tää on Abyssinian cat. Abyssinian cat? Mä en tiedä kissaroduista mitään. Mut tän näköinen kisu, ihana pikku misu. Oi, täällä on ihanat vihreät silmät. Ihan supersöpö. Tän nimeksi tulee Jekku. Niin kuin meidän kissan nimi. Tällainen. Ja sitten mennään tähän yhteen hevoseen, mikä on mun mielestä niin ihana. Elikkäs tämä heppa. Hän on niin kaunis. Ja onks tääkin ori? Miksi nää kaikki on yhtäkkiä oreja? Mä olisin luullut, että on tamma. Mut hän on ori. Nimiehdotuksia tällekin. Tää on niin kaunis. Sitten vielä yksi. Niin, nyt mä sain tän irti. Elikkäs tän näköinen hevonen, mikä on rotunen? Jaa, kuulkaas. En tiedä rotua. Jos tiedätte rodun, niin kertokaa. Sitten tälle kuuluu tämä. Laittakaa tälle nimiehdotuksia. Tää on siis ori. Sitten täältä löytyy vielä muutama juttu. Täällä on tällainen pikkuinen pupu, joka pääsee mun tallialueen pupulaan. Mikähän rotunen pupu tää on? Lukikohan tässä? Lionhead. Lionhead, leijona pää. Lionhead rabbit. Joku sen rotuinen pikkupuppeli. Ihana! Sitten täällä on Schleis varsa. Tää on friisiläisvarsa, eli niinkun... Okei! Mielestäni varsat on niin söpöjä. Mä vaan harvoin käytän varsoja niinkun missään videoissa, paitsi kun Fanni ja Muru oli varsoja, mutta nekään ei nyt enää ole varsoja. Pitää keksiä jotain uusia. Sitten päästään meidän paketin viimeiseen hevoseen. Ja tää on kans semmonen, mitä mä oon tosi pitkään halunnut. Morganin hevosori. Elikkäs tällainen. Siis mun mielestä tää on niin lempeen ja niinku ystävällisen näköinen. Ja tää harja on niin söpö, niinku hän on aivan ihana. Nimiehdotuksia tällekin. Mun mielestä siis tää on niin söpö. Tää näyttää semmoselta niinku tosi kiltiltä kaikkien lemppari ratsastuskouluhevoselta. Tässä oli nyt kaikki, mitä tuolta paketista löytyi. Kiitos Ellimodelille näistä kaikista ihan sikana. Siis mä en vieläkään pääse yli tästä ukkelista. Tää on ihana. Mutta me nähdään sitten ensi videon parissa, joka tulee ensi viikolla. Täytyy keksiä mikä video. Mitä mä keksisin tällä kertaa? Mut joo, ei kai mulla muuta. Se olisi sitten siihen asti. Moikka!